kävin potkimassa pois niitä mykkyriä. Myyrän pesiä tuolta oli, niin kävin pois potkimassa. Kaunis on keli. On jo torsta. No niin. Tulet siitä tänne. Terve. Tänne kun tulet. Lähetään tuonne mökkiin. Lähetään kahtamaan mitä mä oon tehnyt. Varvasko liikkaatunut? Nukkunut on koko päivän tuolla. Nyt tuli tuohon kahtomaan. Lähetään kahtomaan mitä pahaa me ollaan tehty siellä. Ihan piti jatkoa tänä päivänä. Mä eipä jatkoa nyt ilman teidän luppua. Tulet siihen tänne. Oh, katoaa hiirulaitsi siellä. Mä nyt aloittelin tuossa. Mitäs mä tein? Katsotaan tähän. Nuo otin paketista pois. Siinä tullaan kaikki mukaan nuo. Kaikki tullaan mukaan. Tuolle uudet on tuossa nää. Tullaan pellitti siihen. Siihen tullaan pellit. Sitten tuota, kato tähän tätä. Tästä pallaatin nuo nyt nuo hännät. En minä liikkeeseen ole pallattanut, kun minä pallaatan, perrutan nuo männät tuonne. Oli tullut sanottua eilen. Nuo männät, kaksi niitä on nyt tuossa. Minne otin tuon putkipihit varasin. Tuommoiset. Mut mennään näillä ihan hyvin. Pitää vuorotellen ottaa reunoja toistaan. Kallelle ei me lähde menemään. Nuille mä en hyvin pallatu tuonne nuo. Joo, tuossa niin. Nuille tuota kun ottaa, että ei väkisen vänkkiä. Mitäs mitä sä teet? Aina tähän piti tehdä simmin, että me ei tehdä tuolle. Että noin paljon piti purukkoa tuota. Kun sain tuon poskipellin tuosta muovin pois. Monta ruuvi piti ottaa. Siinä on nyt uusi neste. Siinä on uusi neste. Nyt otin entisen pois. Missä se entisen tuonne on? Niin tuossa vielä vähän on sitä. Täältä tämä lähtee hyvin. Muutama ruisku tulee. Pannaan tuohon. Ja uutta laiton. Nyt täytteen tuo säiliö. Uutta. Nyt pitäisi jatkoa tätä hommaa. Minä rupean laittamaan paikalle. Annan pitää lisää valloa. Tuohon tuo aurinko ei riitä ihan. Mitusta laita virtaista menemään tuonne. No nyt. Nyt minä rupean iskemään ne palat siihen. Tapit tullaan entiset tuohon ja tuossa on. Joo, minä nyt rupean tuohon paikalle laitan tuohon. Ja. Joku eilen kertoi, että paljon siinä on tuo 4,5 milliä. Tuo pitää olla. 4,5 milliä paksuus. Paljonkohan tuo olisi? Onko se minimi tuo? Mint. Minimi on 4,5 milliä. Pitäisiköhän tarkastaa tuo? Annan vielä hakemaan työntömitan. Työntömitan hakemaan lähden nyt. No niin, tässä on nyt. Tähän tähän tulee virta. Joo.
Minä otan tuosta sen, mitä. Mirtoa ei tule. Ei tää sadas osso. Sadas osa tarkoittaa tätä miten. Otetaan tuosta. Paljon se näyttää. Neljä puolko se piti olla. Tää on melkein 5. Tuossa on 5 nyt. Neljä pikku 7, 8. Pikkusen alle 5 on. Valehellaan sen verran. Joo. Nyt me rupeen kassamaan tuota. Niin. Katsotaan tuossa. Niin. Mä tämän nuo palat tuohon. Niin. Piti laittaa lamppu tuon ylös, kun ne vähän näyttää. Niin vimmetus oli, että nyt ne on siellä. Katsotaan. Kyllä ne männö sinne, mutta no. Nää ei väärinpää oikein mikään käy tähän. Nyt siihen tuli pellit. Väärinpää ei sovi näin. No jovet pikkusen tuossa hankaloittaa sitä, mutta. Täältäpäähän sen pojotetaan nuo tapit sitten tuonne. Joo, nää on umpinäinen. Toinen polo on umpinäinen, että tähän ei saa tuota. Joo, se on nyt siinä. Se on siinä nyt. En tuu suojaus vielä puuttuu. Tuo suoja. Kannattaa nyt tässä vaiheessa alettu tuo suoja. Tämähän kävi kummin puolin tahansa. Tää kävi vaikka näin nippään, mutta se ei näin päin saa laittaa. Sitä pitää laittaa näin päin. Tuo sokka sitten. Sokka lukittuu tuosta kanssa samalla tämä. Siinähän täyttää lukkiakin tuossa. Niin tuossa on lukkokin. Näinpä se peittää kokonaan sen. Saat menemään vasta sen. Puolta päin. Kato. Nyt se on kokonaan. Kaikki on piilossa nyt siellä. Nyt jäädä pänkit kahtoon. Sinne ei rapaa pääse sinne välille. Joo, pannaan kiinni. Nähty on. Ei tälle ajamaan lähetä. Laitetaan valmis nämä. Tällä ajamman lähetä, mutta pitäisiköhän tuo laittaa tuo varoilta. Varoilta me ei tuon niin lähetä tuo. Tuo pitää kirjassa, että muista kirjan näette sitten. Oli kyllä se ehkä läpinä. Sitten tuo sitten. Sitten tuo ensin. Nämä on alumiini, että. Ei, onko nämä kaikki? Ei, kun tuo on alumiini. Tämä on valurahatto tämä. Tämä kestää. Pitäisiköhän ottaa tuota. Joutuukohan tälle ilmoimaan? Mie en kun tiedä. Kyllä mitä varmoin voisi ilmoimaan tuosta vielä.
Kirittänyt ruuvit kaikki, kiitos sä ketä olla. Kirittän kaikki. Tässä yllätä tuo kamari. Se tuo tuolta yllätä, mitä siellä se on. Ylttäkö tämä? Avaan tähän yltetään. Onhan tämä tiukassa. Miten tätä ei pyöristä, lukata sitten? Ai niin, se pitää olla tässä. Niin pitää olla tuolla yllä. Niin joustin varaa pitää. Ei tarvii ollakaan. Minä tarkistan tuon vielä. Eihän tää jousta mukana. No niin. Mitä tekee tässä tuossa? Se on nyt se. Onko täysin ilmaa? Se opennon, kun se tuo säiliö. Kyllä se opennon. Tuosta. Sen pitää opetakin. Eipä painu kuule paljon. Tuolle painu. Kyllä on niin kova kuin kivitu. No, joo. No, ei siihen paljon mennytkään. Pitää selkeä. Selkeä pitää ojastaa. Menkö se maksimiin? Kyllä siihen ei osaa laittaa. Siinä tullaan se kuminottelua vielä. Otan tuon valon tuosta. Kumiluttero tullu. Oikeesti läpi laittoon vähän saisi. Nyt on loussa. Pikkusen pitäisi laittaa, kun se pitää tuo kumiluttero tuossa. Kumiluttero laittoo ensin se hiota. Se vielä täyttää sitä vielä. Katsotaan tämä, miten se tieltä näyttää nyt. Kyllä se on siinä. Ei sitä paremmin pysty. Testataan kohta mihin. Laitan lisseä tuohon noita. Mittoutuu nesteen tuosta vielä. Testataan kohta. Ei myy tuota paikalla ollessa vaan tässä. Mie tuon ruuvin tässä kirin ensin. Tuntuu, että se... Sieltä pitää kahtua, että mikä siinä on kirvyyä. No niin, nyt on poski. Poski on kiinni siinä. Katsotaan tuolla lampulla. En minä nyt ilmanu sitä, kun tähän on nyt vaihdettu nesteet vuosi sitten. Niin vuosi sitten vaihdettu. On tuu viime syksynä, niin nyt tuota en laittanut tuohon. Siinä nyt maksimissa on tuossa. Tuossa näkyy tuo. Tuossa näkyy tuota. Tuossa. Kyllä se nyt riittää. Tää on tässä. Niin koitin äsken tuossa paikalla ollessa, niin se aika hyvin.
hyvin se toppas. Ei sillä ilmaa ole se pyörittimi. Mä niin niinku seinään. Kun meikahan tuosta ottaa, niin oli. Jarrun, että tähän saa laittoon. Maalipintoon. Tälleen mietä homman nyt tein. Joku tekee paremmin. Tää on osviitto. Osviitto on vaan tämä. Tämmöstä. No niin. Nyt ei oo ennen. Nyt ei oo remonttia mitään. Ei pidä sanno sille. Meillähän vie monta romuja pois nyt tuosta. Tuonne ei kerralla mä en ole. Ei näe kerralla. Nähän lampu jäähtymä laitetta. Temmosta tuota. Otetaan nuo mukkeet, tehdään vietospuhe. Siinä on ruokahuone. Ei ne ennen ruokahuoneet ollut. Siellä hiiret hyppi pöyvillä. Ei ne ollut ruokahuoneet ennen isoja ollut. Ja modernia. Jokaisemman pilveen. Se ei malta pitkään olla. Me jäähän nuo purkit. Ja tehdään vietospuhe pietää sitten. Meillähän nyt, pitäisikö lähteä kävelemällä postille? Meillähän kävelemällä postille. Sopi vähän liikuntoa. Vähän liikuntoa. Semmosta. Pitää aina, että ihan tuota menee. Ihan tuota. Sitä meni. Mie nyt en ilmoinut sitä, kun panin tuohon säiliin jo uudet vannonestit. En mie mönkiällä lähde nyt postille meillä kävelemällä. Mie nuo romut ensin otan pois tuosta ja pesen kädet. Kätöset pesen. No niin, tää on osviittoa. Tälle ei pidä tehdä. Joku viisami tekee paremmin. Niin. Mutta ei ainakin virheitä. Kaikki osat tullut laitettu paikalle. Ei tarvitse murehtia keväällä sitten. No niin, ei muuta. Hyvää viikonloppua kaikille. Moi moi.